Terve. Tultiin eilen 6. päivä syyskuuta tuohon Sulaojan parkkipaikalle bussilla. Kaveri Martti mukana taas. Tarkoitus kulkea Kevon kanjonin reitti. Sitä varten ollaan julkisilla liikkeellä. Säät lupaa toistaiseksi hyvää. Loppupuolelle joku sateinen päivä, mutta lämmintä on ollut. Tosin eilen illalla kävi lähellä nollaa. Pari tuntia oli aikaa kävellä siinä. Bussi oli 6 jälkeen paikalla ja 2 tuntia suunnilleen jo käveltiin ja sitten oltiin ensimmäisellä merkatulla tulipaikalla ja oltiin siinä yötä. Siitä sitten siirryttiin ainoastaan pari kilsaa eteenpäin kohti Luomusjärveä ja tehdään nyt tämmöistä päiväretkeä täällä Ailikaksen suunnassa, pikkasen liikutaan. Ja tämmönen kevyempi aloitus tälle reissulle. Huomenna sitten ajatus mennä Ruhtajärven kämpälle ja siitä sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Luontoon.fi-sivustolla sanotaan, että Kevon reitti olisi vaikea kulkunen. Suositellaan 3-5 päivään. Niinpä me varattiin 6. Ja yksi ylimääräinen päivä, 7. vielä, mikä käytetään tässä heti alkuun. Toinen aamu ja taas on teltta ihan märkä. Yöllä on satanut. Ei kovin paljon, mutta eihän se paljon tarvi, kun se jää tähän kiinni.
otin taas vedensuodatuspullon käyttöön, kun ollaan seisovan veden ääressä. Tähän asti on ollut virtaavaa vettä joka paikassa, mutta osaan tossakin parin sadan metrin päässä, mutta ei jaksa hakea. Ainakaan nyt ei jaksa. Sitten syödään pois. Tänä vuonna ruskaa ei ole mitenkään ikimuistollinen. Varmaan sen takia, että on ollut aika märkä kesä. Ja sitten kaikenlaiset sienitaudit on saanut lehdet tommosiksi pilkullisiksi ja ruskeiksi. Aika paljon noita on pudonnut jo puusta, vaikka ei olla edes syyskuun puolivälissä vielä. Kolmas aamu alkaa olla sen verran pitkällä, että saanut kamat tuuletettua. Viime yönä ei satanut. Ja telttakin on suht koht kuiva, sitä ei tarvi kuivailla tänä aamuna. Roskiakaan ei ole tullut paljon mitään, että tähän mennessä tän reissun roskat. Nyt tullaan luonnonpuiston alueelle. Tällä ei sitten polulta poiketa. Eikä poimita edes mustikoita.
Täällä ei myöskään leiriydytä missä sattuu. Ainoastaan etukäteen merkatuilla tulipaikoilla saa leiriytyä. Ja sehän on syy, minkä takia mä yleensä välttelen näitä merkittyjä reittejä ja polkuja. Haluan itse valkata ne paikat, katsoa kartasta, missä on kivan näköinen paikka ja sitten olla siinä. Mutta tämä Kevon reitti, tästä on jäänyt mieleen nuoruudesta muutama hieno kohta. Eli tietyt, kun se kanjoni aukeaa ja sitten on Fiellun putous. Ja sitten on vielä niitä järviä siellä laaksossa loppupäässä. Niin ne mä halusin nähdä uudestaan, kun ne on kuvat niiltä reisuilta kauan sitten kuvatuilta on hukassa. Niin nyt tulee uusia. Neljäs aamu. Yö oli lämmin, mutta kauhean tuulinen. Tuuli paukutti telttaa niin, ettei juuri. Tai no, sai, mutta sai huonosti.
tulee kahtiin mulle. No kyllä tässä on just pitkään pitänyt. Huonosti kaikkiaan tulee nuotio. Miten tuo siitä tuli? Mitä? Tuliko siitä ihan hirveästi? Kyllä sitten tuli syötävää. Joo. Se oli ehkä, että se ei ollut sekoontunut kunnolla se suola, niin se oli jäänyt siihen pintaan. Martti otti matkamittarinkin mukaan. Meidän kalenteri on pikkusen edistänyt, että puolimatkassa ollaan. Ja eilen pidettiin sitten välipäivä tässä matkan mittaamisessa. Aha. Ei se mitään. Tulin kuvaan. Risteen rasti. Joo. Täällä on lapio. Aletaanko kaivamaan, kun on lapio? 6,5. Tonne mennään.
Fjellun putokselta on nyt tultu pitkällä iltapäivään ja vesipaikkaa ei vaan tunnu tulevan vastaan. Alkaas nälkä olemaan kohta. Mutta ainakin toi maaruska ja muutenkin ruska alkaa olla tosi hyvän näköistä täällä, näin paljon parempaa kuin tuolla alkumatkasta. Mutta ollaan me yli puolen matkaa jo tässä, että ehkä tässä nyt sitten kestää vielä ihan iltaleiriin asti, niin sitten viimeistään pääsee syömään. Ja vesipullossakin on vielä tilkka jäljellä, niin eiköhän tää tästä. Päivä on nätti, tuuli on tyyntynyt, melkeinpä kuuma kulkee. Yö oli tosi kylmä, tuli tosi huonosti nukuttu, että se pikkusen painaa tässä nyt sitten tätä kulkemista. Kuudes reissupäivä lähtee kuuman ja sateisen yön jälkeen. Onneksi on kuiva aamu. Sai tavarat kuivana kasaan. Hetken päästä pari kahlaamoa ja jänskättää vähän, mikä on veden korkeus, mutta kohta se selviää. Siinä. Niin.
tästä on ylityspaikka vielä? Ei oo. Viimeinen reissupäivä lähdössä käyntiin, 7. päivä. Samalla jonkunlainen vuosipäivä, 13. syyskuuta, 10 vuotta sitten. Mä elvyttelin tätä retkeilyharrastusta ja lähdin pitkästä aikaa retkellä. Siitä se jäi taas päälle.
Viimeinen kahlaamo on selvitetty. Ei ollut paha. Suhtkoht tasainen pohja. Liukas tietysti. Vettä suunnilleen puoleen reitteen. Jaha. Halpistossujen pohjat ei kestä. Tilasinko? Ei täällä ole muuta. Minäpä lähden takaisin. No ei siellä kyllä varusteita olekaan. Pidempää reissua. Oliko sulla mitään? Ei. Ei siinä yhtään mitään. Se oli vaan lähtenyt kävelemään autolta.
Reissu alkaa ole sitten tässä. Matkamittari on nollattu. Martti lähti tuohon läheiselle järvelle kattoon, jos siinä olisi vielä jotain lintua. Sato niin paljon, kun me tultiin siitä ohi, ettei voinut oikein kattella. Tossut pääs kastumaan, tossa ne pikkuhiljaa kuivuu. Kaksi viimeistä päivää oli muutenkin oikein sateista. Muuten kyllä oikein onnistunut reissu säiden puolesta. Ruska ei mikään paras mahdollinen, lehtiä pudonnut jo paljon puista. Myyriä oli riesaksasti, ei montaa nähty, mutta useamman kulkijan rinkkaan oli tehty reikiä ja syöty, jos siellä oli jotain ollut. Lintuja oli kans yllättävän paljon. Nähtiin varmaan yli 35 laji, mikä on aika poikkeuksellista ainakin mun ruskareissulla. Tietysti kaksi silmäpari niin näkee paremmin. Ollut sen verran lämmin loppukesä ja alkusyksy, että varmaan se selittää, että näitä on ollut. Mut sitten vielä pikkusen hetken kuivatellaan tässä varusteita ja odotellaan, jos tulisi revontulia. Kylmä yö pitäisi olla tulossa, että menee pakkaselle. Ei muuta kuin ensi kertaan taas.